Tervetuloa Valioliiga.comin katsojat. Meillä on täällä vieraana asiantuntijamme Miksu Paatelainen. Tervetuloa Miksu. Kiitos. Puhutaan vähän apuvalmentajasta päävalmentajan pallilla. Eli nyt ihan hiljattain Greg Shakespeare sai Leicesteristä kenkää. Shakespeare oli aiemmin apuvalmentaja. Hänet nostettiin päävalmentajaksi. Mitä mieltä olet tästä koko sopasta? No tietysti tosi harmi, että Shakespeare sai lähteä. Sai potkut Leicesterissä. Kyllähän Shakespeare silloin, kun se Ranierin jälkeen, Ranierin kakkosena oltuaan, niin sai managerin pestin ensin virkaa tekevänä ja sitten lopullisesti, niin toi siihen pirteyttä ja toi siihen, palautti sen Leicesterin peli-identiteetin ja vaarallisuuden, mutta se on jännä juttu, että aina se ei vaan toimi. Se tietysti nämä kakkosvalmentajat, assistantit, assistant managerit. Monet on saanut isoja tehtäviä ja pärjännyt hyvin, mutta aika harvassa se on. Että tietysti tosi ikävä, että Shakespeare kävi näin, mutta uskon, että hänen näytöt Leicesterissä oli sitä luokkaa, että ei mene hirveän pitkään, kun hän on takaisin managerin palvelulla, jos hän sitä haluaa. Ja mitä ainakin niin kuin ulkoapäin, en tunne häntä, mutta mitä se näytti, niin hänellä toimi todella hyvin pelaajien kanssa asia, ja sehän on kaiken ajan. No nyt ehkä se oleellinen kysymys. Aika kovakin väite. Onko apuvalmentajasta päävalmentajaksi? Lähtökohtaisesti on. Totta kai. Jos apuvalmentajalla, sillä assistantilla on ne kyvyt toimia managerina, totta kai se pesti on täysin eri luontoinen. Kakkosvalmentaja, assistantti, apuvalmentaja on enemmän pelaajien kaveri, jos näin voisi sanoa, kaveri. Häntä pelaajat kutsuu etunimellä, jos puhutaan nyt esimerkiksi englannista, niin etunimellä. Ja kun sitten taas, kun puhuttelee manageria, niin se on joko boss tai käfä. Siinä tulee heti tämmöinen erilaisuus. Mutta se riippuu siitä, mitä ominaisuuksia tietysti apuvalmentajalla on. Se riippuu siitä, että mikä on roolin jako siinä toiminnassa, joka päivässä toiminnassa. Mutta lähtökohtaisesti, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että eihän mikään näistä apuvalmentaja nousee menestyksekkääksi päävalmentajaksi. Ne on aika harvassa, kun me ruvetaan kattoon, että mitä on tapahtunut ja missä mennään ja kuka on pärjännyt. Mutta periaatteessa mä en näe mitään estettä sillä. No kerro vähän, miten työnkuva vaihtelee? Millainen on päävalmentajan työnkuva, minkälainen on apuvalmentajan työnkuva? Tietysti se riippuu siitä, kun puhutaan, miten harjoituksessa toimitaan, että mikä se työnjako on. On päävalmentajamanagereita, jotka ei valmenna ollenkaan. Alex Ferguson muun muassa ja monia muita, jotka katsoo, jotka pitää huolen siitä, että he näkee todella tarkasti jokaisen pelaajan sen hetkisen tilanteen terävyydeltään, asenteeltaan ja silleen taktisia asioita ja pelkästään observoi niitä asioita. Ja apuvalmentajat tekee kaiken. On päävalmentajia, managereja, jotka valmentaa. Pitää sen niin sanotun pääosan sitä harjoituksesta. Vetää sen ja on aktiivinen ja pelaajien kanssa siellä kentällä. Että se riippuu oikeastaan, että mikä se työnjako on. Ja eikä se tarkoita sitä, että joka päivä toimitaan näin, joka harjoitus toimitaan näin. Sä teet ton ja mä teen ton ja silleen. Se voi muuttua päivä päivältä.